Backstage-materiaalia, Malmi häviää. Malmi voitti. Malmi voitti 6 peliä, hävisi viimeisen. Kaveri jäljellä. Ei oo poikaa nyt. Ei, lainattiin vuorossa. Jää hyvin kaatu. No niin. Pari sanaa finaalista vielä. Todella ankea peli. Taas peli, mutta raukanneilla jaloilla. Hyvä peli. Hyvin taisteltiin, kun vain löysäiltiin. Okei. Vastustaja oli erittäin hyvä. Oli vastustaja parempi? Oli vastustaja parempi, mutta väärä joukka voitti. Okei, no niin, niinpä just. Okei, kiitoksia. Kiitos. No niin.